Terve, minä olen Juha Räty, SDP:n aluevaaliehdokas tältä Nurmeksen suunnalta. Nykyinen päätoimi on olla omaishoitaja ja vapaa-ajan muusikko. Mulla on tuossa muutama pointti laitettu ihan paperille. Toivottavasti näkyy, josta minä nyt muutaman sanan sanon. Vammaispalvelut. Haluan kiinnittää huomiota siihen, että vammaispalvelujen päätösten laatu vammaisten henkilöiden kannalta tulee huomioon otetuksi. Ja nykyinen tarpeen arviointi pitää olla tasapuolista ja onnistunutta vammaispalveluissa. Myös kiinnittäisin huomioon siihen, että sosiaalityön palautejärjestelmä pitää saada toimivaksi. Seuraavana näköjään on minun hyvinkin tuttu ala omaishoito. Haluan, että omaishoitoa tuetaan, omaishoidon tukijärjestelmää vahvistetaan ja kehitetään edelleen. Laaja palvelusetelien käyttö tulee jatkua. Palveluseteleitä ei saa leikata. Sitten kaikkien mieliaihe, lääkärit ja hoitajat. Lääkäri- ja hoitajapalvelujen tarpeen arvioinnissa tulee käyttää aina tuoreinta saatavissa olevaa tietoa. Ei tukeuduta vanhaan tietoon, koska tilanne muuttuu. Pienten kuntien ja pitäjien tarpeet pitää tarkastella jo tämän vuoden aikana. Tulee kiire. No sitten vielä hallinto. Hyvinvointialue on aika laaja organisaatio. Hyvinvointialueen hallintorakenteen ja kulujen tarkistaminen ja tarpeellisten muutosten toteuttaminen organisaatiossa ennen tämän vuoden loppua. Hop hop. Tehtävien, toimenkuvien ja kulujen tarkastelu esimerkillisesti ylimmästä johdosta lienekin jo käynnissä siellä maakuntakeskuksen suunnalla. Kuljetukset hoitoon. Vuoden aikana maakunnasta Joensuuhun ajettujen sairaanhoitoon liittyvien kuljetuskustannusten Kela-kyytien raportointi ja julkaiseminen. Kertyneen tiedon käyttö kuljetuskulujen ja lähipalvelujen vertailussa. Sen voisi tehdä. Eli onko se nyt niin edullista kuljettaa kaikkia aina Joensuuhun hoitoon? Vaalilupauksen aika. Nyt tarkkana. Pyrin käyttämään paljon aikaa siihen, että perehdyn päätettäviin asioihin, niiden taustoihin ja päätösten vaikutuksiin pohjoiskarjalaisille. Vain hyvät päätökset kelpaavat. Nyt sitten vaan kaikki hopi hopi, käydään vaalit ja torilla tavataan.